Moro moro. Tuolla kävi heittää vähän reilun 20 läksi kokeilemaan, miltä se nyt tuntuu. Tässä on ollut vähän vaikeita. Oikein käsimerkkiä kokonaan pois pelistä. Sitäkin verran talvirenkaatkin arvottu. Toinen oli viikonloppuna kieli, että ei kerran vaihtaa. Tai ei pyytää, että vaihtaisi. Mutta se vaihtomaa on vaihtanut. Mutta sitten niin itse en pysty tällä hetkellä vaihtamaan. Pitää katsoa, että taistella, jos pystyisi vaihtamaan. Lenkki oli sen puoleen vaikea, kun tuo oikein käsi ei oikein pelaa. Se on melkein niin pelistä pois, niin se on vähän vaikea hoitaa ohjausta ja järkyä ja tuota vaihteita. Mutta muuten meni. Ja niin ja hengityksen kanssa on vielä vähän vaikeita. Ja vielä tuo henki ihan mulle silleen niin kuin pitäisi kulkea. Mutta muuten meni ihan ok. Katsotaan miten se vaikuttaa ukkoon. Matka jatkuu. Pysy mukana. Moi moi.